Hyvä yleisö, annetaan raikuvat aplodit. Tiimi Suomalainen Balettiseura. Aivan mahtavaa. Ja tätä huikeaa tanssin iloa ja taikaruutta voidaan katsastaa vielä lisää tänään. Nimittäin seuraavan kerran he aloittavat lavan kello 19.30 ja sitten viimeistä kertaa tänään kello 21.30. Ihan mieletöntä. Ja täytyy sanoa, että ei toi ihan ilmatteista tullut. Toi on kivan näköistä ja helpon näköistä, mutta oikeesti nämä naiset ja miehet on tanssineet 3-4-vuotiaasta lähtien ja